hainavihan tai Kanadan hemlokki on lähtöisin Pohjois-Amerikan itäosista. Kanadan hemlokki on pitkäikäinen puu ja se voi elää jopa 1000-vuotiaaksi. Nuorena se on melko hidaskasvuinen. Luontaisilla kasvualueilla siitä voi tulla jopa 30 metriä korkea puu, mutta Suomessa siitä voi tulla kasvupaikasta riippuen 8–20 metrin korkea. Kasvutavaltaan puu on leveälatvuksinen ja oksat kasvavat vaakasuoraan, sekä oksilla että latvalla on taipumus nuokkua hieman alaspäin. Nuoren puun kaarna on punertavaa tai hieman harmahtavaa. Vanhemmiten puun kaarna paksuuntuu ja uurteistuu ja muuttuu väriltään harmaaruskeaksi. Kanadan hemlokilla on pehmeät ja litteät sekä melko lyhyet neuloset, kuten marjakuusella. Kävyt roikkuvat alaspäin ja ovat pituudeltaan noin 1,5–2 senttiä pitkin. Käpyjäpuu alkaa tuottamaan aikaisintaan 20-vuotiaana, mutta siihen voi mennä jopa 40 vuotta. Kanadan hemlokki viihtyy puolivarjoisessa tai varjoisessa ja suojaisessa paikassa. Nuorena se sietää täysin varjoa, mutta tarvitsee vanhemmiten hieman auringonvaloa. Kasvupaikan tulisi olla kostea, mutta läpäisevä. Kanadan hemlokki viihtyy parhaiten hieman happamilla, syvään hiekkapitoisilla ja ravinteikkailla humusmailla. Pyyhkisuositukseksi sille annetaan Suomessa 1-2 suluissa 3. Puu on menestynyt puutarhassamme hidaskasvuisena, kolmosvyöhykkeellä varjoisella ja suojaisella paikalla.